Miro, ensimmäinen liigaottelu tällä kaudella takana ja Blues otti komean voiton. Mikä tuntuma itsellä pelistä? Hyvä tuntuma, että vähän oli semmoinen tiukka taistelupeli, mutta hyvä, että saatiin tästä 2 pistettä. No itselläsi ja teidän ketjulla peli kulki ainakin siinä mielessä, tietysti hattutemppu, ei ihan joka päivästä kuitenkaan varmaan peliuralla, mutta tosi komea, voiko puhua jopa unelmastartista tähän kauteen? No ehkä voi puhua unelmastartista, mutta tästä nyt on hyvä jatkaa ja huomenna on uusi yritysvoitto. Niin jo viime kaudella Ikosen Juuson kanssa peli kulki, mutta varmasti se kausi katkesi siihen ja varmaan jäi paljon hampaankoloon. Näkyykö se tänään jäällä? No toivottavasti näkyy, että jäi kyllä aika paljon hampaankoloon viime kaudesta. Mutta niitä ei tietysti enää mietitä. Ei todellakaan. Mutta aiot jatkaa edelleen näiden lyhyiden vastausten linjalla. Tämä on mun tyyli. No heti huomenna he pelataan Helsingissä. Onko se hyvä vai huono asia tämmöisen voittopelin jälkeen? Hyvä asia, että päästään heti siitä. HIFK ei ole pelannut vielä ja se on meille heti hyvä iskun paikka. Niin ja sinne ei varmaan tarvitse silleen mitenkään erikseen sitä latausta hakea ja meillä on muutenkin rekordi kaipaa vähän parannusta niistä Helsingin peleistä, niin nyt lähdetään sieltä hakemaan hyvää tulosta. Se on just näin, että ei tarvitse kyllä ekstra latausta, että siellä on varmasti paljon hallissa katsoja, että siitä saa hyvän fiiliksen. Tsemppii, kiitti Miro. Kiitti.